No niin, nyt on nauhoitus päällä ja pelattiin Aapon kanssa tällainen 2 vastaan 2. Kahta Insane-konetta vastaan Night Elfejä. Ja niin Aapo on tässä vierellä, sano hei. Hei moi. No niin. Kerro Aapo, mikä sun taktiikka oli tässä pelissä? No mun taktiikka oli saada pyssymiehiä tosi paljon siitä rakennuksesta ja paladin ja sankari. Aapo heti laittoi näköjään tähän hienosti. Toi vähän meni pilalle, kun toi mun ukko lähti juoksemaan. Tarkoitus laittaa se puihin, mutta se vahingossa lähti tonne. Joo, ainakin sä otit näit sen ottaa tosta. Joo. Sä oot alttarin laittanut ja... Mä laitoin ne heti tuon lippun uudestaan puihin, kun toi viimeinenkin tuli. Joo, tossa me nähdään. Nähän tässä tää alku meni silleen tosi hyvin, kun toi mun sankari, niin tuolla kun näkyy tuossa reunassa, missä on ne... Niin sä käytät tota shiftiä pohjassa, kun sä laitat tän seuraavan. Joo. Näitä ja uutta farmia tulee. Tämähän on tosi tehokasta. Joo. Ja samaan aikaan pesantteen. Onko minne lippu meni nyt? Lippu on nyt puussa. Joo, vieläkin näkee. Ja sitten mä kohta siirrän tonne kultakaivokseen ton yhden. Joo, hyvä. Onks tää auttanut sua, kun tossa lukee toi 4/5? Joo, kyllä se auttaa. Tonne ilmestyy kohta toi Joo, rakennus. nice. Joo, paladinikin tulee siellä. Aika nopea. Siellähän sulki menee tosi hyvin. Joo, tää on tää tuttu aloitus. Joo. Näitä tein 2 tommosta. Sitten mä laitoin sen jälkeen tuohon 4 tommosta. Joo. Mun loppu kesken ne tohon meidän supertaisteluun, niin toi ruoka, mutta... Meneeks nää sitten puuhun vai? Yleensä puussa kannattaisi olla joku 7 tai jotain sen No joo, niitä tulee kohta joku 8 on siellä. Okei, nyt toi mun paladin lähti, mä lähden sille heti valitsen sen ominaisuuden jonkun ajan päästä. Mut edes liikkuu jo sillä. Yleensä kun katsoo tätä peliä, niin se näkee, tiiäksä, kun pelaa, niin keskittyy niin paljon siihen. Niin sitten ei huomaa välttämättä, että osa selkin seisoo siinä jonkun aikaa. Mutta se on ihan normaalia, se tapahtuu kaikille. On vähän noita lisää. Joo, tosi toi hyvä. tuli, mä sitten siirrän. Oho, sä jo päivität vahinkoa sun pyssymiehille. Nice. Sieltä alkoi tulla jo. Sitten mä lähden tohon sankarilla Hei, sä hienosti osaisit laittaa nää pesantit tänne puuhun. Joo, nyt toi lähti. Oho, tää alkaa. Joo. No tää kämpi kyllä tää voi varmaan voittaa Voititko sä tän yksin tällä? Joo. Ja sit otatko sä tän apuun sinne kanssa? Joo, se kai tuli siihen apuun, mutta mun taktiikka on saada toi vähin HP:siin. Sitten mä hakkaan viereistä tollein. Sitten kun mä oon hakannut, mä laitan ton mun ampujan hakkaamaan parantajaa. Niin sitten ne molemmat kuolee yhtä nopeeta. Sitten mä valitsin sen jälkeen, kun noin molemmat on kuollut, niin ykkösryhmää ja laitan ne tohon taistelee. Joo. Tai yhtä vasta. Tää oli aika nice. Sulla on aika hyvä määrä näitä farmeja jo tässä. Joo. Mä niitä tiennyt edes, miten mä teen tämän, mutta... Oot oppinut. Sit sä tulit mun kanssa varmaan. Joo. Aapo menee tänne. Se on joku mainosta, joka mainitsi sitä myyjää. Okay. Kato tuolla mulla oli muuten tosi paha tilanne. Tossa mun toi sankari alkoi kuolemaan, mä laitoin suojaan, niin mä selvisin tästä tosi vähällä. Kannattaa katsoa jolla on tosi vähän HP:ta toi mun toi pyssymies, niin... Liikutitko sen pois? Joo, liikutin sitten, mutta se ampuu tuolta kaukaa. Silloin toi myrkytys vielä. Niin
sitten tietenkin mä sain levyn ja valitsin sen parantamisen ja elvytin mun. Nice. Oho, kone lähti liikkeelle. Mitä se tekee? Kattokohan se, että ai että toi Aapon paikka olisi herkullisen näköinen. Oho. Mitä Aika se lähellä. tekee? Se ei tiennyt, että toi on kuollut. Toi kämppä. Okei, ei edes huomattu. Tuli aika kova muuta. Ja tää menee tässä. Nää on muuten samanvärisiä tuo kartalla nää. Niin. Laitetaan tolleen. Me ei edes tiedetty, että täällä nää koneet menee tälleen. Se hengailee täällä. Nyt nekin menee kattoo tosta viereisen ton. Ne halus hoidella ne selkeästi. Joo, mutta tässäkin mä parantelin tosi hyvin kaikkea. Joo. Muuten toi loppu näyttää sitten sikaa. Sä hyvin hoitelit tai paransit ton mun gruntin kanssa. Joo, mä parantelen sitä väleiltä. Koska mä haluan sun auttaa sua mahdollisimman paljon. Sitten mä katon tässä kesti jonkun aikaa. Sä menit kauppaan vähän shoppailemaan. Löytyykö sieltä mitään? Ei vaan kun sä olit ottanut ne kaikki, niin... Mitä mä ostin mä ostin täältä tän sirkkeletin. Se tekee sen paremmaksi kaikessa. Se antaa kaikkia näitä 2. Tää antaa 1 plussaa ja tää antaa 2, niin niitä on 3 plussaa. Se on voimakas, se on ketterä ja se on älykäs. Me ollaan just menossa tähän. Mulla tuolla yhdessä kohtaa. Kun toi on hyvä, että mulla välissä, kun sä teit sen 3. sankarin, sillä oli ihan vitsin vähän. Päästään siihen, niin puhutaan siitä sitten. Joo. Tossa täällä saattu parantelittava. Joo, tossa mulla oli vielä mun parantamista. 2. Tossa skin on tosi hieno tossa. No, tuolla on mun yksi työläinen, mä en tiedä miksi se on tuolla, mutta se oli ehkä koko tämän peliajan sen. Okei, nyt noin vastustajien joukot me taistellaan tässä. Meidän pitää seuraavaksi laittaa meidän vastustajiksi Örkki ja Andedi. Musta tuntuu, että ne voi olla meille pahempi. No joo, Örkkihän se on tosi vahva. Tai ihminen ja toi Andedi. Humane. Human Andedi, juu. Niin, Human Andedi. Mä ostin tosta mulle tuonne kiviäijä. Se on aika hyvä silleen. Niin, tää osaa tehdä hidastusta jo. Niin. Mä yritän päästä tohon esineeseen käsiksi. Mä en melkein saanut. Niin kato huomaa, sulla on 47 ruokaa sun armeen, mikä on tosi hyvä. Katsotaan sun puutilanne. Ehkä voisi olla 2 enemmän puussa. Joo. Toi jäi seisomaan, mutta ei se on ihan mutta hyvä siis silti. mulla tossa, mä en päivittänyt kun ampumishommaa kerran. Ja nyt alkoi tää meidän sota täällä. Joo. Mä olin vahingossa menossa sinne, kun sä sanoit siinä. Että... Juu, meillä oli tässä tiivistä keskustelua siitä, että mennäänkö vai eikö mennä. Niin, tässä pitää aina... Me ollaan pelattu aiemmin, niin me ollaan hävitty silloin, kun me ollaan hyökätty vaan tänne paikkaan. Niin tällä kertaa me ajateltiin vähän käyttää taktiikkaa ja taistella silleen kauempana sieltä paikasta. Joo. Muuten. Tässä toi näytti vähän oudolta, että näillä on aina nämä melkein samat. Ja toi on tosi hyvä, kun toi sankari tuli heittämään sen ominaisuuden, niin mulla oli toi suoja, koska toi olisi melkein tappanut ton mun sankari. Ei se ihan niinku sua tapa, mutta joo, kyllä se suojaa esti ettei en saanut vahinkoa tehtyä siihen. Joo. Tuossa kohtaa... Mä tein tässä vaiheessa katapultteja ja yritin saada tänne, että pystytään kauempaa ampumaan. Oliko sä tän taistelun jälkeen, kun me taistellaan tässä, niin oliko sä sen jälkeen tehnyt sen sun 3. sankarin? Joo, tähän taisteluun mä varmaan, nyt mä tuolla teen sitä 3. sankaria. Joo, me oltiin tosi jonkun verran hiljaa, mutta näissä hyökkäyksissä meidän pitää yrittää Sulla on nyt hyvä, kun sulla on toi vahinkopäivitys näillä, niin
teet ekstra vahinkoa nyt. Niin. Hyvin sä pidät noi tuolla kauempana noin sun joukkos, niin ei mennä liian lähellä. Siinä oli se moka, että mä unohdin päivittää sen. Niin, sitten kun vielä unohtais päivittää. Tai muistais päivittää, niin... Joo, tässä vaiheessa mulla alkoi mun sankarilla. Oli ihan sika vähän HP, mutta mä tajuin, miten se ei kuollut. Okei, nyt alkaa tuolta ylhäältä tuolta tulee toi sun härkäsankaris. Se antaa tän auran, se tekee toi mikä riikkuu tossa, antaa lyömisnopeutta ja liikkumisnopeutta näille joukoille. Joo. Sitten mä teen tämmösen. Tällä on toi aura kanssa, mikä antaa vahinkoa kaikille. Elikkä ne myös antaa näille suntojoukoille vahinkoa. Joo, yhdessä kohtaa kun mulla oli ne 6 hahmoa, eli 5... Mun katapultti meni tonne vaan, hei mä oon täällä. Niin, mä katoinkin silleen, mitä Mä en huomannut, kato, kyllä mäkin teen virheet, mä en huomannut, että se ajoi ton. Mä katoin hetken aikaa, että tuosko se jollain se. Mutta ei, se on tuolla soluttautunut tonne. Niin, se voi rykittää tuolta vastustajan paikkaa. Ja tässä vaiheessa on mennyt tosi hyvin. Tuolta tulee toi seuraava ryhmä. Nid-elfit tulee sieltä. Joo, mä yritin tuolla mun joukoilla vähän pelotella sitä pois. Joo, mä lähdin noilla niiden perään sitten sen jälkeen ne... Tässä mun härkä ottaa vähän vahinkoa. Joo. Joo, kun se sai levyn, niin se vähän parantui. Mutta yhdessä kohtaa, kun sillä oli niin vähän HP, niin se kohta tapahtuu mitä tapahtuu. Tässä on katapultit auttaa tässä. Sitten mulla on näitä. Nää tekee kans tätä kaikki mikä tekee tällaista kivivahinkoa, niin se tekee rakennuksiin ekstra vahinkoa. Tiesitkö sitä? No joo, en oikein sitä tiedä. Ja tämmönen nuolivahinko, eli tämmönen ampumisvahinko. Se tekee taas vähemmän vahinkoa rakennuksiin. Eli ampujilla on vaikea tuhota rakennuksia. Joo, tässä vaiheessa noi vastustajat, niin ne ei uskaltanut tulla. Tossa sä pelastit tän mun härän. Niin. Se oli äsken kuolemassa, mutta sä sait sen parannettu. Mulla ei ollut manaa tuolla mun parantajalla. Mennään siis vielä edes parantaa. Äsken sitä parannettiin. Sä parantit sitä. No. Sitten tossa yhdessä kohtaa... Niin sä parannat varmaan vielä myöhemmin lisää sitä. Mutta äsken se olisi kuollut, jos et sä olisi heittänyt parannusta. Tosi hyvä. Ketähän saa noin paljon vahinkoa? Joo, siis tää vahinko tulee tästä näistä rummuista. Ja sitten sen lyömisnopeutta, eli nää antaa vahinkoa. Kato, näissä näkyy plus 2 vahinkoa. Esimerkiksi tällä on plus 15 vahinkoa. Tällä on plus 8 vahinkoa. Kyllä. Mutta yksikin kohtaa toi mun tommonen tykki, kun mä pelasin Örkeellä. Niin tossa tapahtui se, että... toi näyttää vähän sussilta. Ja joo, tää oli oli hyvä peli ja... Joo, mä tuhosin noi kaikki lentävät, tonne jäi toi yksi sankari ahdistuin. Joo, niin tää teki näitä teameroitakin, niin... Mä tuhosin ne hyviä. Mutta mikä heittää ne sen verkon niiden päälle? Ne mun ratsastajat, nää pystyy heittämään ne verkot. Niin niillä mä pystyn saamaan niille verkon. Mut jos niitä tulee liikaa, niin mä en pysty niitä verkottaa. Tai jos ne kuolee nää mun ratsastajat. No niin. Hei, tossa ei tapahtu toi sun härkä. No. Mä pelastin. No niin, mutta tässä oli tää nauhoitus. Kiitos katsomisesta ja näkemiin. Joo, aika kiva. Kyllä, se oli kiva. Peli. Katsotaan, jos saisin tän rekordin tästä. Joo. Vähän lagaa tää rekordi.